tervehdys kaikille. Karhujahti sieltä lähestyy ja aika kohistella pyssyjä. Katsotaan, mulla on Sako West 90, S20, 6,5 PRC ja 300 Winmatti. Niin ne pitäisi kohilleen syksyä varten ja meillä tulee Juhana Zeissiltä tulee opastamaan, miten nuo korotornit ja kohistus oikein pitäisi mennä. Sana jännittää vähän, että mitä tipsiä sen saa. Meillä tulee yksi ammattilainen myös mukaan, pitkän matkan ampuja, niin ammutaan myös 300 metriä. Mahtava päivä edessä tai ilta ja tästä kohti Alajärviä ja kohta nähdään radalla. Sakolaiset olisi asetettu riviin ja käydään nopeasti läpi, mitä täältä löytyy ja minkälaiset kiikarit vaimentivat. Eli tää on se uusin tulokas, joka lähtee karhunpyyntiin. Sako Questi. Löytyy Aseutran Titanium nokasta, joka painaa vain 200 grammaa. Aika miellyttävä kampe. Kiikarina siinä on Zeissin V8 2,8-20 5,6 etulenssillä. Löytyy sieltä. Ja tää on ehkä karhumme tällä hetkellä. Sitten löytyy tommonen, millä eniten tullut majaavat hirvet, linnut. Ja täällä tuon löytyy täältä Sakona 20, hyvin tuttu teille videolta, jos olet seurannut. Siinä päällä Zeissin V8 ja siitä löytyy päältä 1,8-14x50. Ei tällä hetkellä korotornia, mutta siihen olisi tarkoitus laittaa. Sitten karhun kaataja täältä löytyy vihreänä Sako S20. Zeissin mörkö löytyy tästä päältä 4,8x35x60, niin siinä löytyy valovoimaa. Ja nokasta tietenkin löytyy näistä kahdesta viimeisestä, niin Aseultra Radienin vaimenni. Tää kampe on ollut, joka näkyy kuvasta, niin aika kovasti käytössä. Tällä tosiaan karhu kaatanut. Tällä en viime kaudella latvalintoja ja hirviä pääasiassa tällä. Ja nyt mennään tällä Questillä aika paljon tää vuosi. Yritän päästä tuon Questin kanssa sinuksi. Sehän vaatii harjoittelua ennen kaikkea, että se ampumatapa on sulle hyvin tuttua. Se on automaatio, kun sä lataat, varmistat, otat panoksen pois, niin ne pitää olla automaatiotasolla. Ja sen takia mä oon Simway Huntingilla harjoitellut tosi paljon tuolla, että se toimintatapa on, koska tossa ei mene peukalo sinne tukkiin, joten se on pistoolikahva ote ja noissa menee peukalo sinne. Noitten muiden kasetten kanssa se on tosi luonnollista ja helppoa ollut tähän asti ja aina uusia aseen niin jännittää ja nyt päästään ottaa mittaa Sako Questi tosiaan ratalla. Mä odotan paljon siltä, koska mä oon ollut erittäin tyytyväinen PRC:hen, toki Winmackiin kyllä, mutta sillä on vähemmän tullut ammuttua, niin tuo mun luottokampe tuo PRC ja katsotaan syrjäyttääkö Sakon Questissä. Terve Juhana! Terve! Tervetuloa Alajärvelle! Kiitoksia! No, mitäs Zeissin rintamalla meni? No tässä jahtikausi on ihan kohta ovella, niin sitä varten pitää valmistautua. Kyllä. Nyt ollaan karhujahtiin valmistautunut ja tehdään se kerrankin vähän niin kuin pitäisi tehdä. Että lähdetään oikein asiantuntijan kanssa liikenteeseen. Mullahan nämä Zeissin V8 löytyy 1,8 ja 2,8 ja sitten tuo mörkö. Joo. Viimeisenä hankintan. Juurikin näin. Ja mun olisi tämä tarkoitus saattaa korotorni nyt, kun se on ollut vähän... Mä en sitä ole niin osannut laittaa, niin kun se olisi pitänyt, niin nyt jos saataisiin se niin 100, 200 tai 300 ja jopa 400. No se onnistuu kyllä hyvin. Nyt ollaan ampumaradalla. Otetaan eka lähtönopeudet tuosta sun aseesta. Kuinka nopeasti se lähtee just sun kyseisestä piipusta, se kyseinen patruuna. Ja sen mukaan valitaan sinne taas oikee tuo korotornin kiekko. Ja sen mukaan sitten rupeaa niin homma onnistumaan, niin me saadaan satanen kiinni ja me saadaan 200-300 matkat kanssa toimimaan hyvin. No niin. Ruvetaanko hommia, taulut on toivottavasti paikallaan kohta ja käydään taululla katsoa, että mihin ammutaan ja sen jälkeen ruvetaan säätelemään. Joo, ruvetaan käymään ase kerrallaan läpi. Hyvä. No niin. Niin, pitääkö laittaa panos?
senttiä alla. Joo. Mutta ehkä napsu oikean. Mä sanoisin, että yksi oikealle ja sitten... Pari ylö. Joo, semmonen kolme. Riippuu, että jos sulla oikein tuntuu, että heilahti tuo viimeinen, niin sitten... viimeinen meni johonkin. Sitten vaan pari ylös. Nyt on 100 metriin kohistettu. Nyt saa korotorni kohille, niin kerropa miten se tapahtuu tässä. Yes, alkuun 100 metriin kohistus ja kun ollaan keskellä satasessa, niin me nollataan tää torni. Ja lähdetään siitä liikkeelle, että avataan tämä ruuvi. Sä pidät sieltä päältä. Mä oon kokeillut joskus, että en pidäkään sitä. Niin hyppääkö? Tulee jousi ja tuo palikka on tuolla kiinni. Ja puretaan nämä pois. Ja tää kalikka kuuluu. Tää on se, mikä välittää napsut tonne koneistolle. Joo. Ja täällä on pinni. Joo. Ja täällä on vastapinni. Ja laitetaan nyt vastakkain niin, että se pääsee myötäpäivään pyörähtämään. Noin. Noin. Ja sen jälkeen me laitetaan torni kasaan. Ruuvi takaisin. Sä et tehnyt muuta kuin vaan pinnit vastakkain. Pinnit vastakkain sitä, että se pääsee myötäpäivään pyörähtämään. Mm. Ja sitten ruuvi kiinni. Ruuvi on alumiinia ja se katkee, jos sillä käytetään tarpeettomasti voimaa. Ei meillä joten pistetään vaan sen verran kiinni, että se on tiukalla, mutta ei liian tiukalla. Sitten mä siirrän tämän alumiinikiekon, missä nää vähän löysään. Mm. Ja ottaa nää pois. Täällä on meidän asteikko. Se on nyt valittu toihin LR04. Eli tälle kyseiselle luodille, tälle nopeudelle sopiva metrinen asteikko. Tää paikalleen pistetään siten, että ykkönen on 100 metriä ja se on tuolla oikeassa kohdassa toi kehä paikalleen. Ja kiristetään se kiinni. Eli nyt me ollaan satasessa, ykkönen tarkoittaa 100 metriä ja kun me halutaan ampua vaikka 300, mennään kolmosen kohdalle ja tähdätään ristikon keskelle, siihen me halutaan osua. 300 halutaan osua? Niin, siellä olisi 300 taulu, ei muuta kuin mennä. Okei, sinne sitten, ruvetaan kokeilemaan. 300 metriä, 10 senttinen lätkä. Mä osasin. 3.08 ja 6.5 persiä ammuttu kohille ja nyt viimeisenä Tessin mörkö ja 300 Winbacki. Karhun kaataja pistetään. Karhun asetuksen. Se on suurin piirtein nyt 100 metriä, parin kolmen sentin sisällä. Ja nyt käännetään korotornit jälleen kohilleen. Ja... noin vaan, aseet kohisteltu ja vähän bladeja kiristeltiin tuonne 300 metriä. Tuolla 308, 6.5 PRC:llä ja 300. Nyt on semmoinen luottavainen olo, että pystyt on kondiksessa. Kaikki on kohistettu. 300 metriä. Kyllä näillä tohtii lähteä. Ei mitään, lähdetään pakkaamaan eräkamppeita. Ja kiitoksia Juhana. Oli hieno päivä ja paukutella. Katsotaan mitä suksilla tullessaan. Katsotaan, tuleeko niitä riistä. Näihin kuvia tunnelmiin pääsemme ampumaralta ja lähdemme kohti karhujahtia. Kiitos. Rengastin ja auto tarvikin. Ja lähdetään katsoa, löytäisikö täältä hiaseen. Jahtialukseen valaistusta. Tuo voisi laittaa vaikka kytkimen kautta tuo pitkän tuommoinen metrin levyinen valo ja pitkien kanssa tuommoinen vähän pienempi johonkin kilven päälle tai johonkin.
Ja sitten sä niitä työvaloja kyselyt, niin täällä olisi tehokkaat työvalot vaikka taakse ja eteenpäin. Siinä olisi aika hyvä setti. No niin. Nyt on lammut heitetty katolle. Ai että on maki. Kyllä nyt valas. Kärsii peruutella. Löytyy keulalta. On lakia. Valakosena. Arvo Jaatti. 2024. Toinen häkki puuttuu, mutta otetaan se Oulusta, laitetaan koiranne kiinni. Avaraa näyttää olevan aika reilusti. Sieltä löytyy telttasaunaa ja pukuja ja liinoja ja yöpymistarvikkeita. Ja koirat saa sinne, tuota kiinni. Ja e-pätti, mihin lähtee perään. Ja kabinetin puolelle sinne löytyy vähän. Tätä kylmä kaappi lisää ja simppa tulee sitten tuolta matkan varrella. Tästä se lähtee. Ai ai ai. Keli on viimeisen päälle, joten hiasissa ainakin tarkenee. Väli pysähdys ja heitetään tuo e-fatti simppa autoon tilalle. Jatketaan kohti pohjoista. Käyvän moikkaa matkalla Raution Mikkoa. Olisiko joku relevää yle? Huomenta, huomenta. Yö nukuttu hyvin ja koirien lenkitys ja katsotaan mitä täällä löytyy. Täältä pitäisi löytyä sähköpyörä ja hyvä. Päästään. Oho. Ruva. Tämä peli pääsee oikein tosiaan. Kunnon testiin. Lyhän pyörät palaamiksi akkupaikalle. Koirien lenkit. Tää taas vähän jämää huomioon. Aamupalan tekoja. Täällä on muukku meijä, joka oli tarkoitus ottaa. Nimenomaan. Onko se nostaa kolesterolia tuo liiallinen kanavalla? Onneksi on jollain talo. Takaa terassille. Kiva näkymä. Koirat lenkitetty ja kohta otetaan ruokaa tanssia. Päivä tässä. Tehdään sotasuunnitelmia. Tarkoitus lähti varmaan puoleen yö aikaan liinailemaan ja siitä sitten aamu asti vedetään. Nyt täytyy hyvin tankata ja laittaa kepsit. Ja tuossa lafaitiin tutkaa, räppäiltiin koko tuloa matka ja nyt alkaa pikkuhiljaa pääsemään sen kanssa sinuksi. Aina kun uusi laite, uusi tuote, niin täytyy opiskella ja nyt ollaan täällä kenttäolosuhteessa. Nyt alkaa tosi toimi, eli pistetään tutkaa testiin ja katsotaan minkälaista matskua siitä saa. Ei mitään, syödään ja juopastaan ja päiväpötköt ja sitten mennään. On siinä kairaa polettava. Hienon näköiset on maisemat taas kerran. Oo. Kyllä näissä maisemissa kelepaa lähtiä illalla tarpoon. Juu. Ei ole vielä oikein saatu selville, että mihin päin lähdetään. On siinä tilaa. Lähdetään sitä joen vartta katsomaan. Jokivarsi. Ei oikein mustikkapaikkaa vielä löytynyt. Tuossa vähän sateilee ja pikku sateen uhka tuohon iltaan. Varmaan lähdetään tuossa ennen puolta yötä liinailemaan. Ja laitetaan kamat valmiiksi. Otetaan lounastauko täällä luonnossa.
Tehän kunnon terpaskantovalakin. On mulla kaasugrillikin. Ei me sitä. Älä. Olis mullakin mikro ollut autossa, mutta se ei kelevannu. On laki. Niin vaan saatiin valakia. Ja oikeet tervat tulet. Tää on ne originaalit tulet. Kato, poro siinä. Tuli morista. Iltajahtia. Laitetaan pyörä myös mukaan tuonne Simpa-autoon. Tää on tälläkin jatkaa, kun ei jakset kävellä. Sehän rupes kiva sataa. Pep, odota. Odota. No niin. Etsi karru. Sovitaanko te? Karru. Ei poro, ei. Karru. Eikö niin? Karru. Siitä se lähtee. Ensimmäinen liinaus ja olisiko 5 kilometriä? Tarkoitus liinata, jos ei tule mitään. Kello on 9, eli 3 tunnin päästä alkaa jahti. Mutta yritetään löytää joku jälki tai havainto. Karhu oli paikasta, niin puolen yön jälkeen saa sitten koiran lyö irti. Mutta totta, mulla on radiopuhelin. On muuten uusi yhteistyökumppani, eli Lafaiti. Radiopuhelin löytyy täältä. On niin pieni, ettei enää löytää koko taskusta. Tämmönen löytyy tällä kertaa, niin voidaan huikkia sitten poikien kanssa. Meillä on joku 3 kilometriä välimatka, niin voidaan huikkia. Löytyy koiralta, löytyy Lafaitin mini GPS-panta testissä. Ja löytyy sitten toinen panta varulta. Ja mennään näillä. Konan lähtee matkaan ja konan on siitä hyvä, että jos karhu on suht tuorin jälkeen, niin se merkkaa sen yleensä haukkumalla. Jännityksellä otetaan sitä ensimmäistä merkkausta. Toivotaan, että joku sen saa. Simppa lähtee tuolta ja kameran takaa Ruuska lähtee sitten ularin kanssa tekemään pikkulenkin. 3 koiralla lähetään ja fiilikset katossa. Yön selkää. Katsotaan, nähdäänkö kannalla. Koira on tosi rauhallinen. Tosi rauhallinen. Jotenkin niinku naristelee. Tosi tarkkaa vaiheessa. On kyllä hyvä. Hyvä, mutta sain nostaa tuonne vaaran reunaan korkeammalle. Ensimmäinen kilometri takana liinausta. Ja uutuutena Camelback Regularista. Niin. Tästä on hyvä hörpätä. Selkään jo pikkusen märkä, eli mä oon pukenut vähän liikaa. Tää liivi varmaan. Vähän liian kuuma. Mutta eipä mennään hiljaksi. Tässä
tässä hommassa ei ole kiire. Maasta. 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 Hyvä poika. Maasta. Onko siinä joku? Ei ollut. Maasta. Alkaa pimenemään pikkuhiljaa. Jos siellä joku seuraaja ihmetteli, että mikä siellä loiskiilla repussa, niin se on kamelpäkki. Ei oo sixpäkki. Eikä tule tällä reissulla ennen kaatoja. Ensimmäinen veto takana samoin tänne, mistä Simppa lähti toiseen suuntaan liinaamaan ja Simppa vetäisi mokomat samanlaiset ja ei havaintoja Vetsän kuninkaista. Mutta mennään palaveriin, kello alkaa olemaan puoli yö ja koireeksi alas kesti irti, mutta liinataan varmaan aamu asti seuraavat 7-8 tuntia. Pieni evästys, mutta tää juomarakko on kyllä on huikea kampe, ei oo ennen tullut piettyä. Ular, eikö kon tän? Niin, tää on kyllä hyvä. Join varmaan pari litraa tuossa matkalla. Aivan eri koko ennen. Mutta ei mitään, välipala, palaveri ja hommat jatkuu. Pimeetä on, mutta tosiaan tuo täyskuu valaisee ihan hyvin. Suurin piirtein näkee vielä enemmän ottalamppua kävellä. Siellä on tosiaan vain yli 12. Tähtikausi on oikeastaan vähän niin kuin virallisesti käynnissä. Mutta jossakin tosiaan mukaan. Olemme tässä vielä kerran. Tuulesta. Tuulen väriä. Laitetaan toisen takia. Jos on liikaa päällä. Siltikin. No niin kun. 5 kilometriä. Ei se 5.5 kilometriä talsittiin. Sä et puhunut meille mitään. Voitko silloin kun vähän sanoin. Mitenkin tämä nyt meni? Eikö siellä ollut mitään? Joo, pojat tulee hakemaan meidät pois. Otetaan välipalaa ja jatketaan. Olisiko me 10 kilometriä liinattu? Sano säkin jotain. Kolari. Eikö mikä konna? Sano. Sano. Kiitos. Kiitos. Näihin kuviin ja tunnelmiin. Taas ollaan liinailtu parisen kilometriä. Aurinko on noussut jo korkealle taivaalle. Kello on jotain aamu 5. 6 tuntia menty. Jatketaan hommia. Keli on kyllä makia. Ai että. Jos se oli aamullakin, niin on se nyt. Tai jos se oli yölläkin. Hieno ilma, niin on se nyt. Mettola ja aine. Olisiko se ollut se mettä? Mettäkoe.
koneista. Istu. Siinä on jollain ajo päällä. Nyt on meno päällä. On porukalla ollut karhu autossa joku aikaa ja siellä on teille hästäkkää ja pieni avopöytä. Päästään mukaan kokeilemaan ryhmän kanssa, jos saisi siellä karhu vielä välillä hukassa. Ja koirilla vähän hukassa tällä hetkellä karhu, mutta nyt taas näyttää haukkua ja 1,8 kilometriä matkaa ja suoraan nousua ylös. Otetaan hetki ja mä oon vähän väärällä päällä tuulta, niin joutuu vähän tää sotasuunnitelmia, tää kun jalkautuu. Simppa jäi tuonne aikaisemmin ja muu porukka tässä sitten ympärillä, mutta toki kaukana. 3-4 kilometrin päässä on. Tänne on huono yhteyden. Kiertää tuolta vaaroja korkealla ympäri. On hankala paikka. Saa nähdä. On kyllä hieno saadaan tehdä yhteistyöstä muidenkin karhunpyyntien kanssa. Mitä itsekin toivoin hartaasti. Tää on yhteinen harrastus. Ja mukavasti tätä saadaan tehdä yhdessä ja hyvällä yhteishengellä. Koskaan karhujaissa apu ja hyvät koirat ei ole totta pahakseen. Ja hienolla yhteistyötä saadaan monesti hienoja tilanteita ja hienoja muistoja. Katsotaan mihin tämä päättyy. Ainakin hieno muisto tässä tulee, mutta niin, tuleeko tästä jotain muutakin? Ei mitään. Katsotaan seuraavaksi. Jalkaudun. Joku 2 kilsaa. Matka. Vähän pääsee vaan mun koirat jäljellä. Tätä asiasta selvä. Koirat on vissiin vetänyt aika kauan. Alkaa hyytyä ja tää helle alkaa. Aika kova koirille. Toivottavasti saadaan lisää koiria. Tämmöstä se on. Otellaan toista koiraa ja kokeillaan vielä saa otso ylös. Mutta tämmöstä se on.
15 kilometriä sähköpyörää, 2,5 kilometriä tunturin nousua. Ei mitään, mutta toivoa on. Karhu on liikkeellä, tällä hetkellä se on hukassa. Ensimmäistä päivää mennään vasta, joten ihan ok fiilistä, mutta kyllähän tuo otti koville. Helle kyllä on kova koirille ja ukoille. Ei tänne hirveästi ollut lähtiöitä. Simppaset onneksi tulee toisen koiran kanssa. Sillä on vielä mono syönnillä. Tää on pelastanut kyllä tää juomarakko niinku nestehukalta. Yleensä ei ole hirveästi juotavaa, mutta tietysti tää asereppu nyt mahdollistaa myös sen, että sinne saa juotavaa. Mutta mitä vähemmän sitä mukana, sitä vähemmän kannattaa. Näihin kuviin tunnelmiin odotan toista koiraa ja katsotaan vähän tää päivä vielä tästä kiehkeäksi. On raaka laji. Täytyy sanoa. Joha on tilanteita tälle aloituspäivälle piisannut. Pääsin vielä passittelemaan tässä suoralla, mutta karhu on vaihtunut todennäköisesti hirveen. Ja kello alkaa olemaan jo 6. Tossa ihan puolen tunnin päikkärit kerkesi nukkumaan ja ollaan tässä oltu nyt 2 vuorokautta. Jälkeen putkeen hereillä. Olisiko se nyt jo iltapala? Iltapala ja sauna, jos jaksaa. Ja tankkaus huomisesta varten. Toivottavasti huomenna yhtä makea keli. Toki näin kuuma ei tarvitsisi olla, mutta kyllä se menee näin. Laitetaanko tämän päivän jotain? Aio antaa, äänen kumaraan painaa, jos murhi elämää auttaa. Haluta puskee kukkaa, maailmaa olemme pelkaa, se oppaa joskus se antaa. Noniin, 2. päivä, ja virtaa niinku generaattorissa, nukuttu jopa 5 tuntia melkein. Oli eilinen päivä oli kyllä melkoinen. Lähdetään uuteen päivään. Jorin puolesta näyttää ihan hyvältä. Ehkä niin kostia on kuin viime yönä. Niin lähdetään liinailemaan ja koiria irti. Mennään tuolle samoille mestoille, missä oltiin eilen. Ja päästiin porukan vieraaksi. Ne oli porukalla tilanne. Saatiin uusinta kutsu, niin lähdetään vähän porukassa yrittämään jaakaamaan. Ei mitään. Komea kuutamo taas. Pitkä pari. Tunturin nousu olisi tarkoitus. Siinä eilen jäi karhu tuohon tunturin kivikkoihin. Lähdetään sitä hetkeen. Tulee ruoja. Ikinen päin. Katsotaan ne. Löytyisikö? Aika raskasta mennä alalle. Aamusta mennä. Ensimmäinen tunturikohta ylitetty. Seuraava on kyllä isompi. Sen täytyisi päästä kyllä. Tässä aika vähän mustikkaa. Niin ei ole karhuelostelua kyllä näkyy. Ei se auta. Käpä. Tassua toiset. Tästä saa jo vähän
kuvakulmaa noustu. Tää on vasta ensimmäinen. Kivikko on tää noustu. Pikku tunturi ja sitten on se isompi riipasu. Pari kertaa tosiaan väärin tässä. Mutta en ole vielä päättää, että laskenko irti. Katsotaan nyt, jos se merkkaa sillä toisen kerran. Se on hyvä, kun on joku haukku, mutta se on kyllä matka. Ja mennään kanssa aika lailla. Täältä jonnekin ihmis ylipäin. Nousua tullut autokraana välistä. Vajaa täällä tunturin pää. Koira etenee siellä. Ei mitään tietoa, onko jäljellä vai mikä se oli se merkkaus, mutta koira hakee siellä ja mä yritän odotella tässä, että mihin päin tässä itse lähtisi. Täällä on aika pitkä tuonne autolle. Täytyy vaan odotella. Mennään vaan tuolla vilukun. On sitä nyt tunturia, täällä päällä tuulee aika kova. Ei ollut kuin yksi kuiva paita mukaan, niin täällä ei olekaan niin lämmin. Tää lupasi 20 astetta lämmintä. Totta, meinaa tulla vähän vilu, mutta pakko lähteä vähän liikkumaan. Koira oli tuolla 1,4 kilometriä ja rupesi viheltämään, kun se meni toisen koiran kanssa yhteen. Katsotaanpa, ainakin hyvältä näyttää. Lähdetään olemaan takaisin. Täällä on tosi korkealla tunturissa. Vasta tuuli kyllä, niin miten se voi kuulla. Katsotaan tuleeko. Kana! Sieltä, jostain pitäisi kohta näkyä. 1,7 kilometriä lietäis. Sieltä, hieno poika! 1,7 kilometriä oli matkaa. Meni toisen kanssa. Vehtaamani. Hieno poika! Sieltä tuli, ei karhuja piti ehtiä, eikä toisia koiria. On se hieno poika. On se hieno ja kuumakin on niissä kaikki. Nyt mennään etsiä se karhu, eikä niitä karhukoiria. Niin, hyvä poika. Niin, pientä siivousta ja varustehuoltoa. Mä oon kyllä melkoinen ruljanssi, kun päivän metästä täällä ensinnäkin on vaatteita. Niinku, tämmönen niinku tuossa puolet jo takana. On tutkaa, laturia, kameraa. Kaiken näköistä eväitä pitää vähän pakata aina. Ehtoilla siihen malli, että saa päivän kävellä. Ja on tutkijaa löytyy. Jos jonkin näköistä porukassa pyytää, niin tämä on. Että kaikki näkee. Niin. Mutta on inventaario ja pieni siivous. Vettä menee 10 litraa päivässä. Tai pitäisi mennä, ei näköjään mennyt niin paljon. Onhan tässä ollut operaatio. Toinen päivä tosiaan takana. Niin tänään ei mitään vakavempaa. Käveltiin vaaran päällä ja
pojat taisteli sitten noita santeria ja kulaaria ja ne teki ihan hyvät lenkit. Ja... Mutta ei tänään karhusta mitään havaintoa. Päätetään tää päivä tähän ja huomaamme taas uusilla. Mulla on sellainen tavoite, että olisi sellainen kympin, sellainen pitempi veto tuolla. Siinä vähän nousua ja märkiä kohtia. Jos ne karhut olisi... Tuntuu, että ne on nyt ollut märällä enemmän. Ei nouse tänne vaaroihin. Jatketaan huomenna. Päivä numero 3. Suuren mustisen karhupäivän edes. Nähdään päivän malli. Nähdään kaadolla. Tauko suklaata ja kuivalihaa ja vettä. Siinä oli vähän jotain merkkejä hajuista, mutta kun koko ajan rupeaa haukkua siinä, niin tietää, että ei ole kyllä ehkä karhu. Olisiko ollut lintuja sitten kuitenkin. Mutta pieni tauko tosiaan ja puoliväli on vielä matkaa hyvästi. Ja pitää olla kuliskella. On meillä kaikki hyvin. On meillä kaikki hyvin. On. On. Mä tämän sulle vettä. Tarttukaa. Näin. Ei ollut vesipaikkaa varmaan. Sitten kun mä en kiitos. Eilen on tullut vaarassa, kun oltiin, koira oli aika janoista ja eikä ollut täältä vaan imeä ja sitten suudellaan vesisen suun. Eikä tuo sitä millään sikkiä. Tätä hajua tässä. Ensimmäisen kerran. Ei mitään vakavaa, mutta tosi. Jotain pientä. Mä ootan sitä, kun mä kävelen täällä. Yhtäkkiä, kun se tulee tuohon, niin se rupeaa. Sitä ootan. Se olisi niin vahva se reaktio, että se laukaisee sillä tuon haukan. Silloin me ollaan vahvoilla ja toi antaa toivoa. Onko simppa siellä ollut mitään poroa tai jotain? Tää koira on ihan sekaan. Merkkailee tässä mustikkamaalla, mutta en tiedä, pysyn mä ainakaan poron jälkeen löydy. En tiedä, tohtisiko päästään jo irti. Onko siellä vetoja? Sinne päin olisi tulossa. Enää mistään porosyönnöksiä. Paskaa. Kerro konna, missä meidän karhu. Onko se täällä? Se menee koko ajan maata pitkin. Pirumaiset vedot. Ei se kyllä haukua. Kylmät väreet menee. Jotenkin outo tuntuu. Välillä vetää niin pirusti sakkaa. Hienosti, tarkasti. Niin.
merkkas tässä. Jonkun päätin päästää irti. Katsotaan mikä on. Konna mennyt joku 4-5 kilometriä ja ihan hyvällä vauhdilla menee ihan simppaan kohti. Siellä on simpalla jännät paikat. Saadaan tietää. Karhu. Mä en tiedä, katsotaan mitä tapahtuu. Kyllä sä oot ton alle vetästä höppälästä taas. Aika tyhmä olo. Ei toimi koiran kepsit, ei tuu paikkaa. Vitu hieno tilanne. Ihan suoraan kopiksi tuolta aivan hevon vitun kaukaa konna toi jotakin. Ei mitään. Yksi semmonen pieni läähähdys kuulu. Et voi vittu tehdä mitään muuta kuin olla hiljaa, olla valmiina. Et vittu saa koirasta minkäänlaista paikkaa täällä. Viimeisen 5 minuuttia oli hiljaa tutkat. Et voi mennä semmoselle paikkaa oletettuun. Paikkaa, mistä näet hyvin ampua ja ison säteen ampua. Ei voi mitään. Koira on ihan poikki. 20 lämmintä. Ei tässä oikein auta muuta kuin käppäällä takas mökille. Toinen koira on jossain hevon helvetissä. Rami on jossakin vielä kauempana. Ruuskaupasta vielä kauempana. Ei tässä auta kuin uida tuo joe yli. Konanin kanssa. Vihellellä Santeri kanssa sinne joen varteen. Sitten me uidaan yli ja käppäillään kämpille. Odotellaan poikia ja syötetään koirat ja ei mitään jälkeäkään ole missään. Vittu taakaan. On se Nalle kyllä on kätevä. Mutta ei auta eteenpäin. Huhhuh. Olihan reissu. 90 saa vähän yli. Siitä päästiin loppumatkassa sen koiran tosiaan irti, mutta ei sieltä mitään löytynyt. Mä en tiedä mikä siinä oli, vaan menikö se hukkaan. Koira vissi aika sippi simpalle se meni. Koira nyt siellä. Mutta 3. päivä alkaa lämpimään. Taitaa olla tää paikka. Päivä siinä, jossa illalla lähdetään sitten liinaan. Aika menee nopeasti. Oli mitä otetaan vähän kuivalihaa ja nestettä koneessa. Saadaan energiaa takaa. Mutta jatketaan. Ei auta. Noniin, pojat. Iltalenkkiä. Markus menee tuota toista puolta ja mä menen toista puolta. Katsotaan. Tämä mitä hän löytyy, mutta mennään nyt kuitenkin. Vähän sateinen päivä, 4. päivä. Päästetään tuo nuorempi ulari ihan vapaaseen hakuun sen verran. Eilinen käpöttely tuntuu. Otetaan jos tulisi joku havainto tai löytyisi joku jäläkin. Päästetään sitten konna vasta irti, antaa sen levätä. Se on vähän väsykistä. Tämä on junioriopiski. Katsotaan. Ulari sieltä lähti jumputtamaan ja yksi plikku 5 kilometriä, niin
alkoi haukkua ja nyt lähti siirtymään. Odotellaan tässä, että jos sattuisi toppaamaan, haukku jatkuisi, niin saataisiin lähteä tutkimaan, että mitä tapahtuu nuorelta koiralta ja hyvää vetoa. Mutta odotellaan. Päivä numero 4. Poikki, poikki. Ei oikein kenttiä ja pannasta ei tule paikkaa kummastakaan. Karmeni Aaltos. Helvetin hieno homma. Koira lähti tosiaan merkkauksen jälkeen tuosta aika reipistä vauhtia. On nyt viime tiedon mukaan 2,2 kilsa. Mutta mitäpä tällä tekee? Ei. Okei. Yritän kävellä tuon. Kelekkareitille ollaan jonkun matkaa tullut, jos päästä siitä. Siitä nyt katsoa vielä jälkeen, mistä se lähti kiihtymään vauhtiin. Mikä siellä oli? Mistä viskuu meidän kengät tuonne yli? Niin joo. Parempi onnistu. Hei vittu, paska heitto. Mä menen noin kevyen. Uintireissä. No niin, tuli. Otetaan housut pois. Vittu taakki. Ihmiset, se on hyvä tonto. Täällä on kultaa täällä pohjassa. Onko? Tällä lailla painaa tuon viime. Joo. Eihän tää ollut paha. Sulla on hyvä persi. Tässä on löytynyt kenkä. Minkähän putkaan ne omat putkasi? Otatko kuulla? No niin jätkät, se viimeinen tilanne sitten kuivu kuitenkin siihen, että karhu veti taas pidemmän korran. Niin, ne vetää höplästä, niin. Komeesti. Siinä oli joku nuorempi karhu oli konnalla eessä, mutta siellä oli vissiin ruska ja ne pääsi eteen sinne, mutta siellä oli vissiin vähän muuta miehitystä kanssa. Joo, porukka oli pilvin pimeä. Laskettiin, että 13 autoa oli siinä tien varressa. Kyllä siellä porukka oli varmaan sekas siihen sitten. Joo. Mutta se oli tämmönen oliko tää neljäs päivä sitten täällä Sallassa. Ja, ruuska lähtee tästä pohjelmalta kohti, poistuu ringistä. Ja kovimmat jatkat vielä jatkaa. Katsotaan. Lähdetään vielä ylemmäksi, eli ollaan nyt Sallassa, niin lähdetään tästä vielä ylemmäksi. Pätkitään tuonne. Kuinka ylös Suomeen päästään? Seuraavassa kohteessa, mutta lähdetään tosiaan matkustamaan noin 500 kilometriä vielä ylemmäksi. Lähdetään hakemaan merta enemmäksi kalaa. Joo. Kokeillaan vähän rajoja. Siellä olisi parempi onni. Niin, kyllä. Ei mitään, kiitoksia. Monakerin ruuskalle. Kiitoksia. Katsotaan.
Jatka tonne, onne kovasti vaan. No niin, pääsit maistamaan vähän karhuja. Kyllä, kyllä. Siinä ei ole ollut. No ei ole tullut siellä kyllä oltua. Oli kyllä makeet, oli tosi siistiä. Varsinkin tuo liinaaminen tuolla pimeässä, niin vähän jänskättiinkin mennä sinne tiheisiin pusikoihin. Niin. Mutta meni, Simppa sanoi, että tonne en menisi koiran kanssa. Mutta kyllä me olemme kanssa mentiin. Oli hauskaa. Ei kiitos mitään. Kovasti. Lähdetään tästä kohti pohjoista. Katsotaan, mitä seuraavaksi kyllä tässä lukee. Tähän asti. Moi ja kiitos. Moi.